No niin, tallennushetkellä on 14. huhtikuuta 2026. Tää on Pois häviää kaikki -albumin Lapset-kappaleen kitaratutoriaali kautta opetusvideo. Joo, tää Lapset on mun mielestä aika kiva biisi. Oon itse tästä ylpeä. Tässä yhdistyy mielestäni tosi taloudelliset ja simppelit jutut semmoiseen kivaan kompleksisuuteen. Ja oikeastaan tämä jaottelu mun mielestä näkyy siinä, että oikea käsi soittaa koko kappaleen ajan tämmöistä näppäilykuviota, joka on periaatteessa rytmisesti ja sormien järjestykseltään koko ajan tismalleen sama, ihan paria poikkeusta lukuun ottamatta. Ja sitten tässä biisissä on ihan hirveän monta sointua, mutta mennään niihin sointuihin myöhemmin. Ekana voisin näyttää, miten tämä näppäilykuvio menee. Ja teen sen nyt alkuun ihan vaan soittamalla näitä vapaita kieliä. Joo, tosiaan kuten sanoin, kuvio on pitkälti koko ajan tismalleen sama. Yhden soinnun kohdalla ne sormet liikkuu pikkusen eri paikkaan kuin missä ne muuten enimmäkseen on, mutta siitä myöhemmin. Idea on oikeastaan se, että peukalo soittaa bassoääniä A- tai E-kieliltä aina niin kuin jompaa kumpaa soinnusta riippuen. Sitten etusormi ja keskisormi, sitä yhtä sointua lukuun ottamatta, periaatteessa jatkuvasti soittaa D- ja G-kieliä. Eli kahta keskimmäistä kieltä. Joo. Ja sitten nimetön, pikkurilliä ei tässä käytä ollenkaan. Harvoin käytetään muutenkaan tämmöisissä. No joo, nimetön tosiaan soittaa sitten H- ja E-kieliä. Hyppii niissä sen kuvion sisällä pikkusen. Mutta käytännössä enimmäkseen toi etusormi ja keskisormi soittaa jatkuvasti D- ja G-kieliä. No jos ajatellaan nyt, että se peukalo on tuossa matalalla E-kielellä, niin se kuvio kuulostaisi tältä. Tommonen. Ja tosiaan kappaleen tahtilaji on 12/8. Niin mä oon sen joskus lapulle kirjoittanut. Se käy mun mielestä eniten järkeen. Itse siis tavallaan lasken siinä pisteellisiä neljäsosia. Eli aina niin kuin 3/8 nuotin välein. Ikään kuin Y, K, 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 N, K, K, Y, K, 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 N, K, K. Toi on se, miten toi näppäilykuvio rullaa. Joten mä voisin tehdä sillä lailla, että mä otan ton niin kuin 3 ryhmissä, näytän miten se menee. Ekat 3 tuossa kuviossa, ekat 3 ääntä on sillä lailla, että meillä tulee peukalo, etusormi ja keskisormi. Esimerkiksi jos peukalo on nyt tuolla E-kielellä, niin noin. Ja sitten seuraavat 3 onkin, hetkinen, joo, peukalo, nimetön, etusormi. Eli ekana peukalo, etusormi, keskisormi. Ja sitten peukalo, nimetön, etusormi. Ja nimetön soittaa siis H-kieltä tässä. Sitten jos bassosävel olisikin tuossa A-kielellä, niin muuten tismalleen sama, mutta peukalo soittaa vaan tuohon sitten A-kieltä. Eli peukalo, etusormi, keskisormi, peukalo, nimetön H-kielellä ja sitten etusormi. Siinä on jo puolet koko kuviosta. Tuossa näppäilykuviossa on tasan 1 paikka, jossa 2 sormea ikään kuin näppää samanaikaisesti. Ja se on nimenomaan noiden ekan 6 iskun jälkeen iskulla numero 7. Ja se menee sillä lailla, että peukalo soittaa joko sitä E- tai A-kieltä,
Ja sitten nimetön soittaa aina, riippumatta siitä mikä ääni siinä soinnussa on, niin se soittaa aina niin kuin ylä-E-kieltä. Eli se nimetön hyppää sitten siitä H-kieleltä tuossa kohtaa siihen ylä-E-kielelle. Eli esimerkiksi jos nyt olisi niin kuin basso tuolla matalalla E-kielellä, niin noin. Sitten jos olisi A:lla, niin noin. Ja tosiaan sen jälkeen tulee... Joo, siinä tulee ikään kuin peukalo ja nimetön ja sitten etusormi, keskisormi. Tai elikkä jos laitetaan kaikki tähän mennessä yhteen, niin peukalo, etusormi, keskisormi, peukalo, nimetön, etusormi ja sitten peukalo ja nimetön ylä-E-kielellä ja etusormi, keskisormi. Eli näin. Ja sitten loppuun tulee vielä semmoinen kolmikko, että peukalo ja nimetön taas H-kielellä ja sitten etusormi D-kielellä. Eli koko kuvio olisi siis peukalo, etusormi, keskisormi, peukalo, nimetön H-kielellä, etusormi, sitten peukalo ja nimetön ylä-E-kielellä samaan aikaan, etusormi, keskisormi ja sitten vielä kerran peukalo, nimetön H-kielellä ja etusormi. Eli vielä koko kuvio hitahkosti näin. Tai jos se peukalo olisikin tuolla A-kielellä siinä soinnussa, niin sitten se kuulostaisi tältä. Eli aika tommonen silleen rullaava kuvio. Tuossa on oma logiikkaansa. Sitten kun tuota toistaa, niin se menee jotenkin näppeihin aika kivasti. Kun se on tavallaan koko ajan toi tismalleen sama. Tuon ekan soinnun kohdalla mä nyt, jos mä heitän sen tähän, niin nyt tää alkaa kuulostaa niin kuin järkevältä. Siitä alkaa tulla semmoinen jotenkin niin kuin, vähän niin kuin melkein melodinen linja siihen sitten, kun ne soinnut oikeasti on siellä. Mutta joo, peukalo, etusormi, keskisormi, peukalo nimetön H-kielellä, etusormi, peukalo ja nimetön ylä-E-kielellä samaan aikaan, etusormi, keskisormi, peukalo nimetön H-kielellä, etusormi. Noin. Siinäpä se oikeastaan. Ainoa poikkeus tulee sen yhden soinnun kohdalla. Tsekataan se sitten, kun päästään siihen sointuun. Koska nyt tulee tää sointusavotta. Eli kaikki soinnut, mitä tässä kappaleessa on, niitä on monta. Mutta tämmöstä tää on tää musa. Joo. Eka sointu koko kappaleessa on tämmönen BB 6/9. Tää on näitä 6/9 sointuja aika paljon. Ihan vaan niinku varoituksena jo tässä vaiheessa. Tän voi soittaa ainakin kahdella eri tavalla. Mä soitan itse sillä lailla, että mulla on etusormen puolibarre tuossa 5. nauhan välillä, jossa mä painan D, G ja H-kieliä samanaikaisesti. Noin. Näkyy. Ja sitten mulla on nimetön tuossa 6. välissä H-kielellä, eli mulla tulee siihen tommonen kvarttipino, siinä on sävelet D, ei kun hupsista G,
C ja F. Ja sitten keskisormella mä otan tuosta kutosvälistä matalalta E-kieleltä sen perussävelen, eli BB. Tommonen sointu. Ja sen verran siinä pitää asentoa viilata, että mahtuu sitten toi vapaa ylä-E-kieli soimaan tuolta. Eli ton näköinen sointu. Näkyy jotenkuten. Tuohon kun laittaa sen kuvion, niin näppäilykuvion, niin kuulostaa täältä. Ja aika monessa paikkaa, itse suurimmassa osassa koko biisiä, niin ikään kuin yksittäinen sointu tulee 2 tahtia peräkkäin. Eli sen koko yhden 12/8 tahdin kuvion kerkee soittaa sen yhden soinnun kohdalla 2. Esim. Tolleen. Toi on eka sointu. Sitten toka sointu on tämmönen, että tämmönen A6/9. Vähän eri hajotus. Etusormi hyppää tuohon D-kielen nelosväliin. Peukalo siirtyy soittamaan vapaata A-kieltä bassoon. Ja sitten mä otan pikkurillillä G-kielen kutosvälistä sis-äänen tosta noin. Ja sitten H- ja E-kielet on vapaina. Tätä viljelen tosi paljon. Joo. Tommonen sointu. Sitten kun siihen laittaa kuvion, peukalo soittaa sitä A-kieltä koko ajan. Kuulostaa täältä. Sitten siirtymä seuraavaan sointuun on vähän sulavampi, koska peukalo soittaa edelleen A-kieltä. Ja nyt tää koko kvinttiasento tässä, niin se liikkuu yhden nauhavälin alaspäin, yhden puolisävelaskeleen alaspäin. Siinä on niin kuin F- ja C-äänet, 3. ja 5. väli D- ja G-kielillä. Ja sitten nimetön hyppää D-äänelle A-kielen 5. väliin ja H- ja E-kielet edelleen vapaina. Tämmönen D-molli 9/13 sointu. Näiden sointujen nimet on ihan naurattavia välillä, joten en jää nyt selittämään niistä sen enempää. Joo. Ja sitten tämän jälkeen peukalo hyppää taas tonne matalalle E-kielelle, joka onkin nyt vapaana. Ja sitten täällä D, G ja H-kielillä on tämmönen niinku D-duuri kolmisoinnun terssikäännös, eli nimetön tuossa D-kielen 4. välissä Fis-sävelellä, etusormi G-kielen 2. välissä A-sävelellä ja keskisormi H-kielen 3. välissä D-sävelellä, eli tommonen. Ja sitten kummatkin E-kielet vapaina. Ja nyt taas peukalo soittaa matalaa E-kieltä. Ton kuuloinen sointu. Noin. Tähän mennessä meillä oli tää BB6/9. Sitten oli tää A6/9, missä oli ikään kuin kvinttiasento tossa. Sitten tuli tää D-molli-ish. Ja sitten vielä nää on todella mielivaltaiset ja satunnaiset soinnut, mutta tämmönen tää biisi on. Sitten tästä me hypätään C6/9 soinnulle, joka on tismalleen sama ote kuin tää eka sointu, missä on tää puolibarre ja perussävel keskisormella noin. Mutta otetaankin se vaan 2 nauhaväliä ylempää, eli tosta noin.
perussävel on tuolla niinku E-kielen 8. nauhan välissä. Ja sitten toi puolibarre tuossa 7 välissä ja 8 välissä vielä myös toi nimetön. Tossa G-sävelellä. Ja peukalo soittaa matalaa E-kieltä. Nyt tässä on pikkusen jotenkin tämmönen kirkkaampi sävy tässä soinnussa kuin tässä ekassa, koska siinä tää vapaa E-kieli on periaatteessa tommonen niinku, korkea 11. Ja sitten tässä taas se on ihan ton niinku soinnun terssi tai desimi tohon tähän perussäveleen. No joo. Sitten tulee 2 sointua, taisin aikaisemmin sanoa 1, mutta periaatteessa niitä on 2, jossa toi näppäilykuvio pysyy kyllä samana, mutta ne sormet menee pikkusen eri paikkaan kuin missä ne on muuten. Eli nyt meillä on tämmönen E kautta D ja sitten E sus 4 kautta D soinnut. Joka on periaatteessa siis se, että ottaa tommosen niinku leirinuotio D-duurin. Mä soitan sen näin, eli vapaa D-kieli, etusormi, sitten nimetön ja keskisormi tuolla vielä. Mutta sen sijaan, että ollaan tässä niinku 2. ja 3. väleissä, niin se liikkuukin 2 nauhan väliä ylöspäin sillä lailla, että etusormi on tuossa 4. välissä G-kielellä, nimetön 5. nauhan välissä H-kielellä ja sitten keskisormi 4. nauhan välissä E-kielellä. Ja nyt koska me soitetaan vaan ikään kuin näitä 4 korkeinta kieltä, D, G, H ja E-kieliä, niin meidän pitää pikkusen tätä sormijärjestystä muuttaa. Eli nämä 3 sormea, keskisormi, etusormi, keskisormi ja nimetön, jotka on niin kuin D, G, H-kielillä, niin ne hyppää nyt ikään kuin yhden ylemmäs, tai alemmas, ylemmäs, korkeammille kielille. Eli etusormi G-kielelle, keskisormi H-kielelle ja nimetön ylä-E-kielelle. Ja sitten peukalo soittaa vapaata D-kieltä. Eli ihan tuosta niin peukalosta eteenpäin nämä sormet on niin järjestyksessä vierekkäisillä kielillä. Ja kun siihen laittaa ton soinnun vielä mukaan, niin ja sitten se sus 4 tulee sillä lailla vaan, että tämä vapaana oleva pikkurilli täällä vasemmassa kädessä, niin se menee tohon E-kielen 5. väliin A-sävelelle. Sille sus 4 sävelelle juurikin. Eli joo, no nyt taas sitten tämä näppäilykuvio on itse asiassa muuten niin kuin hahmoltaan tismalleen sama. Eli peukalo, etusormi, keskisormi, peukalo, nimetön, etusormi ja sitten peukalo ja nimetön samaan aikaan, etusormi, keskisormi ja peukalo, nimetön, etusormi. Eli se sointu vaihtuu tuossa kohtaa, missä tulee nämä 2 sormea, peukalo ja nimetön samaan aikaan. Siinä tulee sitten ikään kuin toi vapaa D-kieli ja sitten toi A-sävel tuosta E-kieleltä. No. Ja sitten ikään kuin ekassa säkeistössä tämän jälkeen me hypätään takaisin tuohon ekaan sointuun BB 6/9. Ja se 2 kertaa. Ja sitten tulee F 6/9, jossa on myös mai-7 periaatteessa. Tää meidän puoliparre plus nimetön muoto siirtyy kanssa taas 2 nauhan väliä ylöspäin, siinä missä se oli tuossa C 6/9 soinnussa. Mutta nyt meillä onkin bassosävelenä F, eli A-kielen 8 väli. Periaatteessa siitä C 6/9 vaan tää sormi, keskisormi liikkuu
toisen kielen ylöspäin. Näppäilykuvio on sitten tämän mukainen ikään kuin peukalo tuossa A-kielellä. Noin. Ja tässä taas toi vapaa E-kieli soi kivasti. Se taitaa itse asiassa näissä kaikissa muissa soinnuissa tähän mennessä olla jo... Siellä on koko ajan toi niinku vapaa E-kieli, paitsi sitten tossa noilla kahdella soinnulla. No joo, sitten tulee oikeastaan tämän koko biisin semmonen sormitus teknisesti hölmöin ja epäintuitiivisin juttu. Mä oon vaan jotenkin päätynyt soittamaan sen noin. Tätä hetkeä aksentoi kivasti tämmönen lentokoneiden jylinä, en tiedä kuuluu. Täällä Länsi-Vantaalla noita lentokoneita kyllä kuulee. Okei. Seuraavaksi tulee tämmönen G6/9/H sointu, jossa kaikki tähän edelliseen verrattuna pysyy samana, paitsi että tää keskisormi hyppää tälleen ristiin tonne E-kielen seiskaväliin H-äänelle. Eli tavallaan tää koko muu paketti pysyy tässä paikallaan, mutta sitten tää tälleen oudosti, nää niinku oikeesti näyttää, että nää on ihan ristissä nää sormet. Hyppää tohon. Tässä ei niinku tavallaan sormituksena ole oikeastaan niinku mitään järkeä. Tuo on todella oudon ja kummallisen tuntunen varmasti. Ja siis on mullekin edelleen. Mutta se idea tässä on se, että tästä vaihdosta tulee näin aika sulava ja sitten mä pystyn edelleen saamaan ton vapaan ylä-een soimaan. Eli ja sitten pysähtyy tohon peukalolle ikään kuin tämän osan lopuksi. Joo, ei ole mitenkään niin kuin järkevä tapa soittaa tää sointu, mutta näin mä sen soitan. Sen voisi soittaa myös esimerkiksi vaikka käyttämällä peukaloa noin, tai sitten Ichigo Aoba tyyliin, eli ihan vaan painaa jokaista ääntä eri sormella. Mä teen sen näin. Ja myös siis tämän ekankin soinnun, kaikki periaatteessa noin niin kuin puolivarreen soinnut, niin ne voi soittaa myös sillä lailla, että siellä on ikään kuin jokaista ääntä painaa eri sormella, jos haluaa. Mutta mä teen sen noin. Joo. Ton kierroksen jälkeen tulee samat soinnut uudestaan. Elikkä BB6/9, A6/9, D-molli 9/13 ja sitten tää D/9/E, C6/9 ja sitten tuli tää E/D ja E⁴/4/D. Mutta tässä tokassa säkeistössä me hypätäänkin uuteen pätkään. Eli tästä soinnusta hypätään tämmöiseen A-molli 7, joka on aika tämmönen robusti. Siinä on vapaa A-kieli, sitä soittaa peukalo, ja sitten etusormella puolivarreen kaikki siitä ylöspäin menevät äänet tuosta vitosvälistä, eli niin. G, C, E ja A. Aina välillä pitää näyttää satulaa tosta, että siitä voi vähän laskea. Joo, 5. nauhan välistä. Noin. Sitten tulee tämmönen vaihtoehtoinen, tää on myöskin A6/9, mutta nämä on todella randomia nämä soinnut. Etusormi liikkuu tosiaan kans tohon D-kielen nelosväliin fissävelelle. Sitten tulee tommonen samanlainen kvintti, mikä siinä toisessakin A6/9 soinnussa on. Paitsi että nyt sitä soittaa pikkurillin sijaan nimetön, tai mä soitan sen näin. Ja sitten keskisormi soittaa tosta vapaalta H-kieleltä vitosvälistä E-äänen.
ja jäljelle jäävä pikkurilli soittaa E-kielen 7 välistä H-äänen. Näkyy vähän paremmin. Se on tommonen. Elikkä eka on toi A-molli 7 ja sitten noin. Joo. Ja tässäkin tulee ikään kuin 2 tahtia per sointu. Sitten tämän jälkeen kans etusormi niin kuin johtaa. Etusormi liikkuu taas nauhan väliin alaspäin, 3. väliin F-äänelle tuossa D-kielellä. Ja sitten siinä on päällä tämmönen niin kuin F-dimi. Tämmönen liikuteltava apua. Muoto. Elikkä etusormi D-kielen 3. välissä, nimetön G-kielen 4. välissä, sitten keskisormi taas tuossa H-kielen 3. välissä ja sitten pikkurilli E-kielen 4. välissä. Tolleen näkyy. Vähän paremmin. Ja sitten tulee vielä tämmönen, että etusormi taas vie tohon D-kielen 4. väliin. Ja tulee tämmönen A-molli 6 sointu, jossa noin loput äänet vois kans soittaa silleen, että sit vaan näillä 3 sormella soittaa tosta niinku vitosvälistä noin loput äänet. Mut mä teen sen itse asiassa sillä lailla, että mä puolibarreen sen pikkurillillä. Mikä ei ole siis välttämättä se järkevin tapa, mutta jälleen kerran näin mä oon tottunut tekemään. Sekä mulle jotenkin eniten järkeä. Eli etusormi 4. välissä ja sitten pikkurilli puolibarreen noin loput. Aika erikoinen. Tai vähän hassun näköinen ainakin tolleen. Mutta joo. Nää ikään kuin A-molli 7, A6 kautta 9, F-dim kautta A ja A-molli 6. Noissa kaikissa tosiaan peukalo soittaa vapaata A-kieltä. Muuten se kuvio on koko ajan taas sama. Ja sitten noin. Ja sitten tosta me hypätään tämmöiseen G-pohjaiseen sointuun, joka on niinku, siinä on periaatteessa tommonen niinku, vois sanoa D-2, eli vapaa D-kieli, etusormi tossa G-kielen 2. välissä ja sitten H-kielen 3. välissä nimetön D-äänellä ja sitten vapaa E-kieli. Ja sitten keskisormi, joka on vapaana, ottaa tuolta matalalta E-kieleltä 3. välistä G-äänen. Eli tommonen sointu. Ja näppäilykuvio on sama. Peukalo matalalla E-kielellä. Mutta nyt tässä kohtaa sointu vaihtuukin heti ton 1 tahdin jälkeen. Eli tulee heti toi seuraava, joka on, huomaan, että ranne taittuu tuossa vähän epäergonomisen näköisesti, mutta se on tämmönen E-mai 7 kautta Gis. Tommonen. Sitä nyt ei oikein paremmin saa soitettua. Eli keskisormi liikkuu tohon E-kielen 4. väliin. Etusormi on D-kielen 2. välissä E-äänellä. Ja sitten nimetön ja pikkurilli on tossa G- ja H-kielten 4. väleissä peräkkäin. Noin. Ja tossa pitää kans sen verran taivuttaa kuitenkin rannetta ja sormet nättiin kaareen, että saatan vapaan E-kielen soimaan tuolta myös. Muuten se on pilalla se sointu, jos ei sen. Noin. Eli ja sitten tulee taas ihan todella random sointu. Periaatteessa voi ajatella, että nämä nimetön ja pikkurilli vaan hyppää tosta, missä ne oli äsken. D- ja G-kielten 6. väliin. Eli siinä on sitten äänet gis ja sis tuosta 6. välistä. Ja
peukalo soittaa vapaata A-kieltä ja sitten on taas H- ja E-kieli vapaana. Nyt näkyy ehkä vähän huonosti. Älkää soittako tälleen missään nimessä, mutta tää on nyt vaan selkeyden vuoksi. Siis tää on melkein sama kuin se yksi aikaisempi tää, mutta se on nyt tää, koska mä päätin niin. Näin voi tehdä biisejä. Tässä pysytäänkin sitten taas 2 tahdin ajan. Eli 1 tahti, 1 tahti ja sitten 2 tahtia tätä. Ja sitten tulee taas vanhat tutut, eli tuleekin uudestaan tää E kautta D ja E sus 4 kautta D, jotka oli aikaisemmin, jossa nämä 4 soittosormeja siirtyy tonne D, G, H ja E-kielille. Nyt ainoa ero tuossa ei näppäilykuviossa, vaan siinä, miten nuo soinnut vaihtuu, että nyt siinä tuleekin ikään kuin 1 täystahti pelkästään E kautta D:tä. Ja sit mä vähän tolleen glasarityyliin niinku tolleen murran ton E sus 4 kautta D soinnu, eli kaikki kielet tommosena kivana rullana peräkkäin. Voi soittaa myös kaikki samaan aikaan, jos haluaa. Joo. Sitten ton jälkeen tulee taas tosta A pedaalibassokohdasta uudestaan, eli A-molle 7. A6 kautta 9. Soitin väärin tuossa kohtaa vahingossa. Otetaan. Ei meistä taida olla aikuisten leikkeihin. Sitten F-dimi kautta A. Ja A-molli 6. Meistä tulee kurjia rakastajia, niin tonne. Eli sama kuin äsken. Sitten taas 2 tahtia Jos me jotkut toiset vielä löydetään. Ja sitten tämän jälkeen hypätäänkin kappaleen ekaan sointuun, eli tuohon BB 6 kautta 9. Me tullaan niihinkin. Ja sitten jätetään toi sillä lailla, että ikään kuin puolet tahdista. Ja sitten sen jälkeen vaan soimaan toi ylä E-kieli. Eli jos me jotkut toiset vielä löydetään, me tullaan niihinkin. Ja sitten hypätään tolle F6 kautta 9 soinnulle, eli tolle noin. Ja sama ikään kuin idea 2 kertaa peräkkäin. Puolet kuviosta ja ylä E jää soimaan sen jälkeen. Keikalla mä saatan soittaa ton välillä 3 kertaa peräkkäin ton. Tai jopa 4. Joskus tolleen. Että lisään sinne vielä ton. Mutta levyllä se taitaa loppua ihan vaan, että pieni hidastus tuohon. Ja sitten tulee kaupunkiautoilun ääniä. Joo. Näitä sointoja on paljon. Jos joku on jaksanut katsoa tämän koko homman, niin todella siistiä. Also, miksi? Mutta ajattelin nyt, että miksei saman tien kävisi oikein niin kuin perusteellisesti läpi, että mitä tossa on. Ja ehkä semmoinen vielä niin kuin tavallaan olennainen tekniikkakysymys tässä on se, että miten noista soinnunvaihdoksista saa mahdollisimman sulavia. Varsinkin semmoisten sointujen kohdalla, jossa se perussävel on niin kuin vapaalla kielellä, niin siinä on pikkusen aina niin kuin
aikaa tavallaan näiden muiden sormien löytää se seuraavan soinnun paikka. Esimerkiksi vaikka mikä se olisi hyvä kohta? Vaikka just tossa ton ikään kuin vapaan A-kielen kohdalla kerkee nämä muut sormet löytää paikkaansa. No soinnunvaihdokset on joka tapauksessa aika tavallaan vikkeliä paikoin, joten monesti se ihan vika-ääni tuosta kuviosta, mikä tulee etusormella ikään kuin niin toi on vähän semmoinen, että mä saatan sillä soittaa välillä niin kuin tyhjää, että en todellakaan soita sillä välttämättä sitä edellisen soinnun vikaa ääntä täyteen mittaansa, koska se on vaikeaa. Tai joskus soitan siihen, jos se on mahdollista, mutta se ei ole mun mielestä niin tarkkaa, että sen voi jättää sille joko kokonaan soittamatta tai sitten jotenkin soittaa tavallaan vähän niin kuin tolleen jotenkin dempaten, jos se etusormi hakee sitten niin kuin seuraava soinnun ääntä. Joo. Enpä mä tiedä, onko mulla tästä enää muuta. Siinä tuli näppäilykuvia, siinä tuli kaikki soinnut. Ehkä mä teen nyt sillä lailla vielä, että mä pikkusen tolleen niin kuin varovasti hyräilen, niin soitan ton koko jutun, niin saa vielä tosta rakenteesta jotain järkeä. Ja mitenköhän päin mun kannattaa sitä tehdä? No ehkä mä teen näin. Tästä nyt suurin piirtein näkyy kaikki. Elikkä lapset aika lailla originaalitempossaan menee näin. En mä nyt sit kuitenkaan laulanut tähän päälle. Pikkusen ehkä hitaampi kuin levyversio. Muistakaa outo sointu. Huomaan, että toi etusormi on tuossa kuviossa aika kevyt monesti. Hirveän kovaa en näppää. Meniks mä toisin kertaan? Ehkä en. Se on outo puolivarre.
Semmoinen on lapset. Kaikennäköisiä mutkia saa laittaa suoriksi. Saa soittaa vaikka ihan omat hajotukset, jos siltä tuntuu. Näin mä soitan Lapsat-kappaleessa levyllä ja keikoilla. Ei muuta kuin sointusavottaa läpi käymään ja näppäilykuvio oikean käden näppeihin ja silleen. Kiitos paljon. Seuraavaan kertaan? Kysymysmerkki.